Hyvää päivää! Se on Tupu täällä uuden videon parissa. Ja tänään jutellaan siitä suuresta päivityksestä, että nämä kaverit ei enää kiinnity toisiinsa. Ja tästä ollaan oltu todella innoissaan, ainakin tuolla Redstone-kommunissa. Nimittäin siis meillä voi nykyään tehdä tällaisia hauskoja rakennelmia. Mutta... me keksin jotain jännää tästä. Ei ollut aikaisemmin tullut mieleen. Ja musta tuntuu, että lagittaa hieman peliä. Niin kun nyt jostakin syystä kauheesti näiden käyttäminen. Mutta joka tapauksessa... niin kun se antaa tuollekin virtaa. Jännä. Mut joo, tosiaan, tänään katsotaan snapshottia nimeltä. En muista tätä päivityksen nimeä. 42A, eli tää on viikolle 42, tää on ensimmäinen päivitys, eli tää on A. Ja tämmönen ominaisuus on lisätty, että nää ei pysty enää silleen niinku interaktaa toistensa kanssa. Mutta jos sä teet niinku jotakin tän tyylistä, niin silloin ne totta kai vielä voi työntää niitä ja muuta niinku pois tieltä. Eli joo, tällaista tällä kertaa, ja... Hetkinen! Mä hämmennyn koko ajan tuosta samasta asiasta. Mut joo, käydään katsoa, mitä muuta tässä päivityksessä on tullut. Eli nykyään mikään mobi ei voi käsittääkseni karata. Paitsi ehkä lepakot just. Niin oli lisätty sellainen ominaisuus, että mobit ei pysty karata täältä. Totta kai lentävät mobit nyt pääsee pois täältä, mutta kaikki muut mobit on meidän tietojen mukaan jumissa täällä. Ja... Okei, hämähäkit pääsee kiipeen reunia pitkin pois. Ja... Niin kuin muuten, mutta jostakin susta tätä roihukaan ei suostu lähteä täältä. Joka vaikuttaa vähän jännälle. Ehkä se ei vaan... Lähes sieltä. No niin, nythän se nousi. Eiku, pääsee se pois sieltä? Joo, eli nyt on pidetty huolta siitä, että yksikään mobi ei pääse karkuun täältä. Sama tehty hevosille, mutta hevosilla pystyy vielä kai jotenkin bugaamaan pois tuolta. Ja yksi asia, jonka Iksuma-niminen YouTubettaja muuten huomasi, jonka ihmiset on ottanut huomioon, on, että Endermanit ei pysty lähteä täältä pois. Ja mitä mä oon huomannut, ne aina ottaa yhden blokin pois. Ne kävelee siihen blokille ja teleporttaa pois, jos mahdollista. Eli minä on varma, että voiko tässä tehdä jonkun uuden lottosysteemin. Eli laitetaan Enderman tähän ja se aina nappaa blokin. Mitä mä oon tajunnut, se nappaa aina blokin. Ja sit se lähtee pois. Endermanit on älykkäitä. No niin, napablokki. Se tapahtui kahdesti, sä nyt teet sen. No niin, se nappas blokin. Tää on hyvin jännää. Jos se jättää noin, niin se ei pääse pois tuolta. Kiinnostava ominaisuus tai bugi, en ole vielä ihan varma kumpi tää on, mutta tällä pystyy tehdä helposti semmosen 12 arvonnan sille, että tässä jokainen sivu on oma blokki, niin se tuo vie yhden siitä, niin tuossa on uusi randomointimekaniikka, minkä minä olen huomannut. Kiintosaa. Toinen asia, josta monet on muuten ollut todella innoissaan, on se, että armor standit voi nytten niin kuin, laittaa olemaan tätä kautta. Ja oletettavasti tämmöis tarkoittaa sitä, että me voidaan laittaa nämä tänne. Jep. Eli se sitten pukee tämän kaverin kanssa. Jos mä laitan sinne muuta, niin heittääkö se vaan randomisti automaattisesti kaiken sille, että tätä ei voi kuitenkaan tehdä noin? Jep. Eli se on vähän randomia. Joo. Silti ihan kiva asia. Eli joo,
Tuommoinen ominaisuus tullut. Minä vielä itse keksit tulle paljon käyttöä. Ehkä siihen mun kuuluisaan jousiammuntarataan tuon saisi jotenkin lisättyä. Mutta se on vielä vähän vaiheessa, joten katsoi sitä asiaa sitten hieman tulevaisuudessa, kunhan myös saadaan nuo target-blogit peliin mukaan. Ja seuraavaksi me puhun teille puoli tuntia kaikista pikkubugeista, mitä on korjattu. Aloitetaan tällä niin kutsutulla haarukalla. Eli kun tätä on heittämässä, niin aikaisemmin kun meni kyykkyyn, niin se ei ollut tuossa käden keskellä, mutta nyt se on laitettu siihen. Ja sen jälkeen me mennään takaisin tänne kreatiovalikkoon, otetaan lapio. Aikaisemmin kun se right-klikkasit minne tahansa, niin se teki sen käden heiluttamisanimaation, joka pitäisi tulla vaan siinä vaiheessa, kun tekee tätä polkua. Ja sen jälkeen teitä ei kiinnosta. Okei. Mut joo. Ne on tehnyt siis todella paljon pikkubukien korjauksia. Ja sama mikä tässä nyt on... keritsimet. Niin tässäkin on vielä näytettävä, niin otan teille nopeasti tämän, koska tämä on helppo näyttää tässä. Niin aikaisemmin tuo käsi ei tehnyt tuota liikeanimaatiota, ja nyt se on korjattu. Eli tässä on todella paljon pikkupukeja, jotka niiden pitää korjata. Mutta me ollaan saatu, tai no ei olla saatu julkaisupäivää, mutta tämä päivitys, mikä me tullaan saamaan, tulee tapahtumaan jouluna. Me ei myöskään tulla vielä saamaan näitä vahapalikoita, mistä ollaan nyt kauheasti puhuttu. Mutta ne on tulossa, jos tämä on kristallihunaja, tai mikä kristallipalikka se nyt olikaan, ja sitten vahasysteemi, niin ne ei ole tulossa peliin vielä, mutta ne tullaan lisäämään jossain vaiheessa. Tällä kertaa ei muuta, me toivotte, että tykkäsitte tästä videosta. Nähdään ensi videossa. Me kuten keksittiin jotain todella kivaa redstone-systeemiä tähän lähitulevaisuuteen. Joten nähdään silloin ensi videoon. Näkemiin!